Mitä markkinoinnin kentässä tapahtuu sellaista, mikä on kovin alihyödynnetty? Siinäpä aika hyvä kysymys. Markkinointi on siitä mielenkiintoinen laji, että se saattaa muuttua päällä olleen yhdessä yössä. Saattaa tulla joku uusi kanava, saattaa tulla joku teknologia tai sitten joku toimittaja keksi jonkun hauskan tavan tehdä, saada paljon tuloksia tosi paljon pienemmillä resursseilla. Multa onkin kysytty tässä viime aikoina tosi usein sitä, että missä on mun mielestä semmoista alihyödynnettyä potentiaalia. Mulla on taas sulle kaksi eri vaihtoehtoa, katsotaan mitkä nämä on. Ensimmäinen juttu on mun mielestä live-video. Mun mielestä markkinoit ei ihan vielä täysin ymmärrä sitä potentiaalia, mikä live-videoissa tulee. Mä oon nähnyt, että moni on tehnyt kokeiluja ja tehdään tosi raakaa semmoista kännykällä, kuvataan itse, että tehdään tosi siinä hetkessä olevaa sisältöä. Mä näkisin sen, että siinä olisi potentiaali paljon suurempaankin ja mä haluaisin nähdä oikeastaan niin kuin erityisesti suomalaiset yritykset semmoista vähän suunnitellumpaa, ehkä aikataulutettua, vähän semmoista lisäarvollista sisältöä, joka jotenkin sitouttaisi sen katsojan myös siihen, niin kuin siinä hetkessä kommentoimaan, haastamaan tai kysymään. Tässä on yksi sellainen juttu, missä on varmasti potentiaalia. Toinen juttu on mikrotargetointi, eli jopa nyt tällä hetkellä ollaan web-sivujen suunnittelussa menossa siihen suuntaan, että pitäisi pystyä tarjoamaan vierailijalle semmoista personoitua sisältöä. Tämä ajattelu mun mielestä menee tosi pitkälle nyt tällä hetkellä niin kuin myös sähköpostia ihan maksetun mainonnan suhteen. Pitäisi pystyä rakentamaan yhä enemmän semmoista niche-markkinointia, eli segmentoimaan tosi tehokkaasti sitä olemassa olevaa markkinointiluvallista massaa ja tehdä ja löytää sieltä semmoiset potentiaaliset ostajaryhmät ja tehdä niille tosi semmoista segmentoitua markkinointia. Tässä mun aatteet markkinoinnin tämänhetkisestä alihyödyntöistä potentiaalista. Kommentoi toki tuohon alle, jos jotain sun mielestä jäi uupumaan tai jos oot samaa mieltä. Sitten laita kanava tilaukseen, niin saat jatkossakin mun markkinoinnin aatteita. Mulla ei tällä kertaa muuta. Palataan ensi kerralla. Moi moi!